Tänään on 5. syyskuuta. Aurinko paistaa ja on melko lämmintä ulkona. Eilen oli teurastuspäivä ja mulla oli ennen 11 lammasta ja tänään on sitten ainoastaan 7 enää jäljellä. Mulla on tänään myös GPS-nauhuri eli GPS-tracker päällä täällä yhdellä uuhella. Toinen uuhi oikeasta on kaulan ympäri sellainen panta ja tämä Ventus Tracker on siellä kaulassa. Se nauhoittaa Google Mapsiin, miten eläimet liikkuu täällä laituimella. No niin, tässä meillä on Virun kuningas, 6 kuukautta vanha pässipoika, joka jos on, niin suosii, pääsee tonne Etelä-Viroon tekemään töitä. Hänellä on aika pitkä villa ja nyt alkaakin olla aika keritä ja yritän tällä viikolla saada keritsejä tänne tai sitten aloitan pikkuhiljaa itse kerintää. Ja Viru kuninkaalla, niin hänellä on melko tällainen hienovillainen villa.